Kiitoksia puheenjohtaja Erjalle tuommoisesta. Se ei ole savolaista sananrieskaa, se on täältä Pohjois-Pohjanmaalta selvästi tuommoiset puheenparret. Mutta hauska olla täällä Oulussa. Kiitos Oulun yliopistolle, Oulun ammattikorkeakoululle, että saatiin tulla. Ja monta kertaa aiemminkin ollaan näissä merkeissä Oulussa kokoonnuttu. Tuossa ministeri tosiaan kertoi niistä, että mitä hallitusohjelmassa on ollut ja mitä asioita on viety jo eteenpäin. Ja ehkä muutamilla sanoilla tässä vielä tarkennan sitten niitä näkökulmia, joita on ja joita nyt sitten konkreettisesti eteenpäin viedään. Ja nyt sitten jännitetään, että miten kuvat vaihtuu ja näinhän ne vaihtuu. Ja tästä tietysti se iso ajatus tosiaan tuossa hallitusohjelmassa ja koko Suomen tulevaisuudessa on se, että miten me täällä pärjäämme. Kaikki tiedämme, että siitä finanssikriisistä 2008 jälkeen niin Suomen tuottavuus on kovin paljon laahannut jäljessä. Me ei olla siihen tuottavuuden kasvuun päästy käsiksi ja sitä kautta niin meillä talouden kasvu on ollut huomattavan vähäistä. Se on ollut lähestulkoon olematonta tai suorastaan olematonta useina vuosina. Ja tämä on ollut nyt se keskeinen haaste, joka nyt Suomessa on sen parlamentaarisen yhteistyön jälkeen niin havahduttu siihen, että nyt pitää ihan aidosti tehdä päätöksiä. Että mennäänkö sillä tavalla niukasti eteenpäin, eikä päästä siihen hyvään kulkuun, mitä monissa muissa maissa on. Ja tietysti se, että korkeakoulutuksella, koulutuksella, osaamisella ja myös sillä sivistyspohjalla ja tutkimus-, kehitys-, innovaatiotoiminnalla on valtava merkitys siihen, että me saadaan tuottavuutta edistettyä. Sitä kautta kestävää kasvua. Ja tietysti se, että kaikki lähtee kuitenkin siitä ajatuksista, ideoista, innovatiivisuudesta, luovuudesta, mitä ihmisissä on. Miten me kyetään siitä jalostamaan sitten osaamista, jolla on kysyntää, jolla tehdään niitä tulevaisuuden ratkaisuja meillä ja kaupataan täällä ja muualle. Ja sitten tietysti työn määrä sitä kautta lisääntyy. Meidän hyvinvoinnin rahoitus hyvin pitkälle nojaa siihen korkeaan työllisyysasteeseen, ja siinä ollaan aika lailla huipulla oltu. Nyt vähän suuntaa ehkä alaspäin näiden talouden käänteiden takia, ja tiedetään, että sitten työllisyysastetta tästä eteenpäin on tavattoman haasteellista nostaa. Me tiedetään, että meillä on tilanne, meillä on noin 250,000 työtöntä, noin 300,000 ihmistä työelämän ulkopuolella. Ja mitä me teemme, että nämä luvut saadaan pienemmäksi? Ja silloin tietysti me katsotaan sitä, että aika monella niistä, jotka syystä tai toisesta on työmarkkinoiden ulkopuolella, on haasteita osaamisessa. On haasteita terveydessä ja miten me pystytään tuomaan semmoista osaamisen päivittämistä, kohottamista tähän tarkoitukseen, jotta sitten työllisyysaste voi nousta. Ja samalla sitten tietysti me tunnistetaan monia muita asioita, joita meidän sitten pitää tässä ryhtyä tekemään. Korkeasti koulutettujen ja KV-osaajien määrä, me tiedetään nyt se meidän väestöennuste, joka on suhteellisen synkkää luettavaa. Me ollaan siis nyt tänä vuonna todennäköisesti tulee all time low syntyvyystaso Suomessa. Ja tällä hetkellä jo pidemmän aikaa meidän väkiluku on kasvanut ainoastaan maahanmuuton ansiosta. Ja nyt ihan oikeasti pitää sanoa ansiosta. Että ilman väkeä, riittävää väkimäärää, niin täällä emme tule toimeen, me ei tunnisteta sitä suomalaista yhteiskuntaa, hyvinvointiyhteiskuntaa samanlaisena, jos me ei saada tätä työ- ja osaamisperusteista maahanmuuttoa lisättyä. Ja tästä on hyvin paljon tietysti tutkimusnäyttöä jo, ja tänään varmaan tuossa vähän myöhemmin paneelikeskustelussakin palataan siihen. Ja sitä varten meidän pitää tehdä työtä. Suomeenhan ei ole tunkua. Me voitaisiin toisin ajatella julkisesta keskustelusta, että on valtavasti tulijoita, että pitää toppuutella. Ja nyt tietysti Venäjä-rajakysymys vähän erikseen tästä. Mutta toistaiseksi niin ei ole ollut valtavasti tulijoita.
Viime vuosi, edellinen vuosi, niin meillä oli ensimmäistä kertaa nettomaahanmuutto oli noin 30 000 ihmistä. Mitkä kaikki siihen vaikuttaa? Onko se semmoinen taso, millä me voidaan säilyä? Ja jos se säilyy tuolla tasolla, niin se pelastaa meitä aika pitkälle siihen 2040-luvun väestödippiin, joka meillä muuten on tulossa. Houkutella pitää ja pitää sitten pystyä täällä tarjoamaan sitä, että ihmiset haluavat opiskella, tutkia, tehdä työtä Suomessa ja haluavat jäädä. Ja tästähän me saadaan aika paljon palautetta, että suomalainen yhteiskunta ei ole semmoinen kovin paljon tervetuloa toivottava. Ja sitten, että ulkomailta tulevat opiskelijat, työntekijät, niin jäävät helposti yksin Suomessa. Ja siihen pitää ihan aidosti panostaa, ja se tapahtuu sitten paikallisella tasolla, ja se tapahtuu organisaatiotasolla. Eli otetaan ihmiset mukaan, ja tehdään olo sellaiseksi, että täällä on jotakin, mikä pitää täällä kiinni. Aika paljon meidän kansainvälisestä TKI-väestä sanoo, että ei ole oikeastaan mitään, mikä Suomessa minut pitää. Ja se on siinä meillä kaikilla, niin on tekemistä, että tulisi niitä pidäkkeitä. No hallitusohjelmasta vielä, niin, ja ministeri tuossa mainitsi tämä, että fundamenteista pidetään kiinni, ja siellä on duaalimalli mainittuna. Ja duaalimallissahan olennaista on se sisältö, eli että meillä on erilaista osaamista tuottavat korkeakoulujärjestelmät rakennettu ja erilaiset tutkinnot ja niiden sisällöt ja ikään kuin perusorientaatio on toinen. Me vanhat, jotka vanhoja aikoja mielellämme muistelemme, niin ammattikorkeakoulujärjestelmähän tuotiin tuomaan diversiteettiä meidän korkeakoulutukseen. Siis erilaista osaamista, korkeaa osaamista, mutta erilaista osaamista kuin yliopistoista. Ja tämä on ikään kuin se dualisuuden ydin. Ministeriö ei ole asettunut koskaan tielle siinä, jos korkeakoulut ovat halunneet tehdä rakenteellisia uudistuksia omista lähtökohdistaan, alueen lähtökohdista käsin. Ja tämä vapaushan on itsenäisillä organisaatioilla, jota yliopistot ja ammattikorkeakoulut on. Se, mitä me on korostettu noissa erilaisissa yhteenliittymissä, on semmoinen, mikä täytyy kyllä olla siellä kaiken yhteistyön lähtökohtana. Että siinä molemmilla tai kaikilla osapuolilla on ihan samanlainen ääni ja sitä kuullaan. Siellä ei ole äänettömiä yhtiömiehiä olemassa ja ne strategiat molemmilla yliopistoilla, ammattikorkeakouluilla, ne pitää olla omat, molempien sektoreiden pitää hyötyä siitä rakenteellisesta yhteistyöstä, organisatorisesta yhteistyöstä. Sitä varten on tahdottu lainsäädännössä, on erilliset lainsäädännöt, erilliset rahoitusmallit. Ja tässäkin aina joskus näyttää tulevan semmoista friktiota. Eli kun järjestelyjä tehdään, halutaan, niin miettikää etukäteen se, mitä siitä konstellaatiosta halutaan saada aikaiseksi. Jotta ei tarvitse sitten niin kuin vuodesta toiseen miettiä sitä, että mitä tästä tulee ja kenen ikään kuin tilille ne palkkiot siitä sitten koituvat. No, yliopistojen kehittäminen, sivistysyliopisto, tässä on taustalla hyvin monenlaista pohdintaa epäilemättä, että hallitusohjelmaan on tällä tavalla haluttu kirjoittaa se, ja siitähän meidän yliopistolaki lähtee. Ja näin me on tulkittu sitä, että se tarkoittaa juuri sitä, mitä yliopistolaissa yliopistojen tehtäviksi määritellään. Eli edistää vapaata tutkimusta ja siihen perustuvaa korkeinta opetusta, ja sitten se kolmas tehtävä, joka ei ole kolmas tehtävä, vaan se on tapa toteuttaa näitä kahta. Eli niitä toteuttaessaan ollaan yhteistyössä ympäröivä yhteiskunnan kanssa, ja edistetään myös sen tutkimuksen TKI-toiminnan kaupallistamista. Ja tämä on tärkeää myös se havainto siitä, että kaksi tehtävää, ja sitten on mietitty myös lainsäätäjät sitä, että mitä pitää ottaa huomioon niitä tavoitteita täyttäessä. Eli ei olla siellä niin kuin tyhjiössä, vaan tehdään ympäröivä yhteiskunnan kanssa sitä yhdessä.
Ja tietysti tässäkin kohtaa jo on sanottava siitä, mitkä on niitä meidän perusarvoja, lähtee perustuslaista, tieteen ja taiteen vapaus, yliopistojen autonomia. Kun maailman melske käy entistä kovemmaksi, niin ne on niitä asioita, jotka sitten tähän sivistysyliopistoon kuuluvat. Korkeakoulujen profiloitumista ja vahvuusalueita tuetaan, eli se, että panostetaan vaikkapa siinä omassa strategiatyössä siihen, mitä osataan paremmin kuin muut, millä ajatellaan, että on merkitystä täällä Suomen kokonaisuudessa ja millä sitten pystytään houkuttelemaan myös sitä ulkomaisia osaajia ja toimijoita tänne Suomeen. No, rahoituksen näkymät, niin tämähän tosiaan ministeri kävi sitä läpi, että kun muuten on hyvin paljon ollut sitä talouspuhetta ja huolta siitä, ja on leikkauksia, määrärahojen vähennyksiä hallitusohjelmassa, niin iso päätös on ensinnäkin se, että koulutuksen mukaan lukien korkeakoulujen indeksit toteutetaan täysimääräisenä. Ja tämä on ollut hyvin selkeä arvovalinta siinä. Ja sitten tietysti tämä meidän oloissa aivan huima panostus TK-rahoitukseen, julkiseen rahoitukseen. Että kyllä miljardin nousu on aika kova asia. Ja sehän ei ole sillä tavalla syntynyt ihan täysin pyyteettä, vaan sillä halutaan nimenomaan parantaa sitä tuottavuutta ja päästä kestävään kasvuun käsiksi, ja totta kai siellä taustalla on ollut ajatus tästä kaksoissiirtymän toteuttamisesta ja niistä muista isoista globaaleista haasteista, joita meidän pitää ratkaista, ja jotka toisaalta edellyttää uutta tutkittua tietoa, sen soveltamista, ja sitten niistä kumpuavia ratkaisuja, joka tulee sitten erityisesti tänne yrityskentän puolelle. Ja tämä on ihan tietysti valtava asia. Ja sitten me joudutaan ja saadaan kaikessa siinä, että mitä me tehdään niillä julkisilla euroilla, niin siellä pitää ottaa huomioon se, että miten se sitten kirvoittaa yksityisen sektorin lisäpanostuksiin. Eli yhtä julkista euroa vastaan, niin vähintään kaksi pitää tulla yrityksiltä. Ja näinhän se työnjako meillä on ollut. Ja se edellyttää sitä, on se sitten ekosysteemiyhteistyötä, millä nimellä sitä halutaan kutsua, mutta joka tapauksessa sitä, että tästä syntyy myös jotakin. Ja kasvun edellytyksiä ollaan oltu luomassa. Eli ensi vuonna tähän TKI-toimintaan julkista rahaa lisää 260 miljoonaa euroa. Taitaa itse asiassa olla 280 miljoonaa euroa ensi vuodelle. Ja se on aikamoinen potti. Ja nyt sitten se, että mitä tulee tapahtumaan jatkossa. Meillä on siis laki voimassa siitä julkisesta rahoituksesta. Se oli semmoinen ratkaisumalli, jota ensi alkuun meidän kollegat esimerkiksi valtiovarainministeriöstä eivät pitäneet kovinkaan realistisena tai hyvänä, että luodaan lakisääteinen rahoituksen lisäyksen keino. Me taas hyödyttiin siitä, että olemme olleet tekemisissä asioiden kanssa aikaisemminkin, palautettiin mieleen korkeakoulujen kehittämislaki jostain sieltä 80-luvulta. Ja todettiin, että sehän toimi. Se toimi niin kauan, kun se laki sitten päätettiin kumota. Ja tässä meillä on mekanismi luotu, miten ne rahat tuodaan tähän julkiseen valtion talousarvioon ja miten sitä sitten viedään eteenpäin. No sitten tietysti se, että mitä me tehdään sillä rahalla, niin ehkä siihen vielä kohta muutama sana enemmän ja miten sitä sitten harkitaan. No koulutuspoliittiset tavoitteet, ja nyt tässä se ei ole uusi innovaatio sekään, että tietenkin tämä TKI ja koulutus, korkeakoulutus, ne käy käsi kädessä. Ja me turvataan sillä koulutuksen laatua, että pystytään panostamaan tutkimukseen ja kehitystyöhön lisää rahoitusta, lisää voimavaroja. Se parantaa meidän koulutuksen laatua ja myös sitä vaikuttavuutta. Tällä hetkellä näköpiirissä on tosiaan se reilu 40 miljoonaa euroa tälle vaalikaudelle aloituspaikkoihin ja lisäämiseen korkeakouluissa. Ja siellä painottuu tietysti ne pula-alat, erityisesti sote-ala, varhaiskasvatus. Jossain määrin tietysti voisi ajatella,
ja sanon tämän kaiken ulkopuolella, että semmoinen 60 000 aloituspaikkaa riittäisi johonkin, jos ikäluokat on olleet jo varsin pitkän aikaa, korkeintaan 60 000 pitkän aikaa 50 000 pinnassa. Eli tämä kertoo siitä, että meillä on sitä valtavaa sumaa johtuen siitä, että valintajärjestelmä on ollut niin hajautettu, mutta kyllä se kertoo jostakin muustakin jähmeydestä tässä meidän järjestelmässä. Eli kyllä sitä pitää pystyä tehostamaan paikkojen käyttöä ja sitten sitä sanaa, mitä lähestulkoon koko sali inhoaa, eli läpivirtausta. Resurssit pitää saada parempaan käyttöön siellä korkeakoulupuolella myös. No sitten tosiaan tämä oikeastaan tullut nämä luvut siitä, että miten paljon rahaa laitetaan. Ja nyt sitten tämä pitkän aikavälin suunnitelma, se ei valmistu tämän vuoden loppuun mennessä. Sitä valmistellaan sillä tavalla, että päälinjat olisivat valmiina kevään kehysriihessä, eli siellä maalis-huhtikuun tienoilla. Ja tämähän on tavattoman tärkeä asia. Se ei vain se rahan määrä, vaan mitä sillä tehdään, mihin kohtaan sitä suurin piirtein halutaan käyttää, niin sehän on ihan täysin ratkaisevaa. Ministeri mainitsi tämän tohtoripilotin 1000 uutta tohtoria. Parlamentaarisen työryhmän yksi perushavainnoistahan oli se, ja mikä vahvasti tuotiin korkeakoulujen puolelta esiin, että me tarvitaan lisää osaajia, jotta me voidaan hyödyntää sitä kasvavaa rahoitusta, pitää olla osaajia enemmän. Ja nyt tätä pilottia on valmisteltu noin vuoden verran yhdessä korkeakoulujen kanssa, yliopistojen kanssa, ja rahoitus siihen on hankittu. Ja tämä on nyt vähän semmoinen testin paikka yliopistoille. Et me on aika paljon kuultu ja oltu yhtä mieltä siitä, että tohtorikoulutus tulisi tehokkaammaksi, laadukkaammaksi, kun vain olisi käytettävissä enemmän rahoitusta tohtoriopiskelijoille, ettei tarvitse hakea sitä pätkissä koko ajan, niin nyt tässä on se paikka osoittaa, että se pystytään toteuttamaan. On rahoitusta opiskelijan palkkaan, ohjauksen resurssia, ja tässä niin todella vakava vetoomus yliopistoihin, että hoitakaa tämä asia kuntoon. Meillä ei kauhean monta kertaa tule sellaista paikkaa, että laitetaan 260 miljoonaa euroa yhteen hankkeeseen ja sitten katsotaan, mitä sillä tapahtuu, niin siinä pitää onnistua. No, koulutustason nostosta puhuttu paljon. Kohti 50% nyt vuoteen 2030 mennessä. Me tiedetään, että me ei päästä siihen 50%. Ja sitten meillä on toisaalta myös siellä hallitusohjelmassa, se pitää meidän muistaa, niin siellä on kirjaus myös siitä, että pidemmällä aikavälillä tähdätään siihen, että Suomi olisi jälleen yksi OECD-maiden koulutetuimmista kansakunnista. Ja silloin se tarkoittaa myös huimasti yli 50% tavoitetta, ja se pidemmällä aikavälillä. Mutta nyt tosiaan lisärahoitusta erityisesti tietysti sote-puolelle, sairaanhoitajat ja varhaiskasvatuksen opettajat. Varhaiskasvatusopettajien määrä oli ainoa näistä tutkintomääristä, joka oli hallitusohjelmassa numeroina esitetty, eli 1400 uutta varhaiskasvatuksen opettajaa pitäisi saada. Sitten tämä kasautumisen estäminen. Ja tämä on nyt oikeasti semmoinen asia, että se tarkoittaa sitä korkeakoulujen kapasiteetin parempaa käyttämistä siihen, että me päästään nostamaan koulutustasoa. Ja silloin me puhutaan vaikkapa päällekkäisestä koulutuksesta. Me tiedetään, että noin ehkä 16 000 paikkaa menee ihmisille, joilla on jo korkeakoulututkinto tai joilla on oikeus suorittaa korkeakoulututkinto. No, koulutustaso ei nouse sillä, että me koulutetaan samaa ihmistä kolmeen samantasoiseen tutkintoon esimerkiksi. Ja meillähän tämä ongelma on olemassa jo hyvin vahvasti toisella asteella, erityisesti tai voisi sanoa vain ja ainoastaan siellä, niin ammatillisen koulutuksen puolella. Ja se on inhimillisesti katsoen aikamoista ajankäyttöä, ja noin lopulta päivin tosiaan me nähdään, että se aika on semmoinen ainoa merkityksellinen resurssi.
miten me sitä käytetään ja miten me turvataan mahdollisuuksia, että mahdollisimman moni pääsee nostamaan koulutustasoa, jotta me vastataan yhteiskunnan elinkeinoelämän osaamistarpeisiin. Ja tähän sitten luodaan niitä kannusteita korkeakouluille ja niistä kohta sitten vähän lisää. Ja sopimuskautta 25-28 tutkintotavoitevalmistelu tietysti liittyy tähän, että otetaan huomioon hallitusohjelman keskeinen tavoite ja sitten luodaan näkymää sinne vuoteen 35. Eli mille tasolle meidän pitäisi päästä tuossa suhteellisen pian, mitä se tarkoittaisi tutkintotavoitteissa. No, kevään kehysriihi, joka on tosiaan siinä maalis-huhtikuun vaihteessa, niin kyllä tämä opintojen sujuvuus ja läpäisy ja sujuvat siirtymät, nämä on ihan olennaisia asioita. Ja taas muistutan, voi olla, että joku muistaa, että aikaisemminkin on muistuttanut siitä, että nämä kannusteet on korkeakouluille, ne ei ole keppiä opiskelijoille. Ja sitten siellä korkeakoululainsäädännössä säädetään, että korkeakoulu, siis yliopisto tai ammattikorkeakoulu, järjestää opinnot, opetuksen ja opintojen ohjauksen siten, että ne tutkinnot on mahdollista suorittaa tavoiteajassa. Eli ne kannusteet on korkeakouluilla ja sitten se on hyvä, että meidän opiskelijat kiinnittää tähän huomiota, vaativat sitä, että ne järjestelyt ja tarjonta on riittävää, myös sitten se opiskelijoiden tuki ja ohjaus. Sujuvat siirtymät, jonkun aikaa ollut puheissa meillä, eli voisiko siellä siirtymiä järjestää sektoreiden välillä, jopa koulutusalojen välillä, niin ettei tarvitse mennä sen hakureitin kautta. Tähän liittyy myös tietysti se, että voisi avoimen reittiä edetä tutkinto-opiskelijaksi niin, että se ihan aidosti on näkyvä polku opiskelijalle ja lisää sitten erilaisia osallistujia meidän korkeakoulutukseen tutkintoon johtavassa koulutuksessa. Ja tietysti sillä avoimella on paljon muitakin tavoitteita. No sitten vieraskielisestä koulutuksesta vapautuvaa kapasiteettia. Ja tämähän kuulostaa pahalta ja sitä voidaan tulkita pahantahtoisesti, jos sillä tavalla haluaa tehdä. Mutta meillä on tässä myös eduskunnan lausuma olemassa, että nythän me käytetään samaa kapasiteettia käytännössä kaikkien meidän kansainvälisten opiskelijoiden kouluttamiseen, kun käytännössä niitä lukukausimaksuja peritään huomattavan matalalla tasolla. Ne eivät kovinkaan monessa paikassa läheskään täytä sitä kustannusta, joka tutkintoon johtavasta koulutuksesta syntyy. Ja tällä tavalla niin me kavennamme ikään kuin sitä kapasiteettia, joka olisi käytettävissä Suomessa asuville ja opiskelemaan haluaville ihmisille. Ja tämä on ollut tässä tämä iso ajatus. Ja sitä nyt sitten pyritään viemään eteenpäin sillä tavalla, että EU-etamaiden kansalaisille tulisi tämä täyskatteelliset maksut, siis siirrytään sitä kohti, eli koulutuksen kustannukset katettaisiin lukukausimaksuilla. Ja siinä sitten on selvityksessä, tulee olemaan tämä, että miten me voidaan tukea opiskelijoita, tuleeko kansallista apurahajärjestelmää, tuleeko niitä insentiivejä siihen, että jos on täällä suorittanut tutkinnon ja jää tänne, niin tuleeko jonkunlaisia maksujen palautuksia. Tällaisia on käytössä aika monissa muissa maissa. Ja tietysti sitten se, että tämä luvitus niin tulee tästä osin joustavammaksi. Koulutuksen kasautumisen vähentämistä, niin siinä tulee olemaan aika lailla keskeinen kannustin sitten, että rahoituksessa katsotaan määrä siitä, että saadaan lisättyä aidosti ensikertaisia opiskelijoita. Ei siinä oikein muu auta. Ja sitten tämä muut
kokonaisuudet, siis ne pienemmät osaamiskokonaisuudet, miten niitä voidaan ottaa käyttöön, jotta me päästään tästä tutkintoa tutkinnon päälle lähestymistavasta eteenpäin. Ja tämä on nyt myös sitä eurooppalaista yhteistyötä, johon Jukka Kola viittasi. Me saadaan paljon hyötyä siitä, mitä muut tekee. No sitten tämä kuva, mitä osa sitten jo odottaa. Eli miten meidän ikäluokat tulevat kehittymään, niin siinä on paljon informaatiota samassa kelmussa. Ja se pääasiallinen havainto on, että ihan kaikilla alueilla käppyrät kulkevat samaan suuntaan ja aika radikaalisti. Ja tämä on tietysti se, että se on tämä korkeakoulutuksen kapasiteetti toisaalta ja sitten se, että kaikissa strategiatöissä korkeakoulujen, yliopistojen, ammattikorkeakoulujen pitää miettiä, miten tähän varaudutaan. Meillähän on vähän sellainen ollut tämä ajattelu, että me pystytään aina vaan valikoimaan opiskelijoita. Että hirveä on tunku ja opiskelijavalintaa pitää tehdä. Ja sitten tosiasiassa, kun katsottaisiin tarkemmin, meillä jää nytkin paikkoja täyttämättä korkeakouluissa. Ja sitten kun väki vähenee, niin tämä voi tulla eteen aika monilla. Ja tämä me varmaan nähdään sitten teidän strategiatöissä, että miten siihen varaudutaan. No lukuvuosimaksuista todettiin, tässä oli hyvin rivakka käyntiinlähtö. Ja on hyvinkin valmista siitä, että minkälaisia pykälät olisi sitten näiden maksujen osalta ja sitten nämä muut asiat siitä, eli se tuki, mahdollinen tuki ja kannusteet jäädä, niin niitä valmistellaan myöhemmin. Ja tässä sitten tahdottaisiin toi hallituksen esitys lausunnoille tässä suhteellisen pian. Ja siellä toi hakemusmaksu, sen palauttaminen käyttöön, niin näyttää, että se on aika lailla välttämätön toimenpide. Meillä on ihan valtavat määrät hakemuksia, joista läheskään kaikki eivät ole ollenkaan relevantteja. Niiden käsittelykin maksaa ja sitä voitaisiin ehkä tuolla jotenkin ottaa haltuun. No sitten tämä lukuvuosimaksujen välttämiseen puuttuminen. Niin tässä on, tämä on myös korkeakouluilta tullutta palautetta, eli ihmiset, jotka on tulleet opiskelemaan Suomeen, saaneet siihen tarkoitukseen luvan, niin siirtyvät työmarkkinoille ja sitten vapautuvat lukukausimaksuista. Ja tämä tekee sitten kaikenlaisen järkevän suunnittelun korkeakouluissa hyvin vaikeaksi. Ja nyt tähän tahdotaan sitten puuttua sillä tavalla, että se ei olisi mahdollista. Eli jos työllistyy, niin kuitenkin säilyy lukukausimaksu velvollisena. Ja näin taitaa olla maailmalla laajemminkin. No kansainvälistymisestä muutama sana, joka tässä nostettiin esille, ja sehän on meille elinehto. Siis se on se koulutuksen, tutkimuksen, innovaatiotoiminnan laajuus, että me löydetään uusille markkinoille monessa suhteessa. Ja sitten tässähän tilanne on olennaisesti muuttunut tavattoman paljon vaikeammaksi ja herkemmäksi. Puoli on pitänyt valita ja se on valittu Suomessa. Ja tämä kilpailu tieteen, teknologian, innovaatioiden alueella, niin se on siellä geopoliittisella taistelutantereella erittäin vahvasti läsnä. Ja tämä meidän kaikkien pitää tunnistaa silloin jotakin seuraamuksia myös siihen, miten me toimitaan. Ja puhutaan tosiaan tästä vastuullisesta kansainvälisyydestä ja siihen liittyy se, että mitä me tehdään avoimesti, mitä kaikkea me jaamme avoimesti ja mitä sitten enemmän katsotaan, että keiden kanssa, ketkä on niitä luotettavia kumppaneita, kannattaa toimia, voidaan toimia. Ja kansainvälisyystavoitteista me ei voida kuitenkaan luopua. Tämä indeksi, jota me usein käytetään, akateemisen vapauden indeksi, eli toi kaunis tumman sininen, joka harmillisen vähän tuossa kartastossa näkyy, niin se kertoo siitä, että akateeminen vapaus on kunnossa. Ja nähdään, että ne on kovin harvoja paikkoja, ja samalla tietysti me nähdään, että tämä demokraattisten valtioiden määrä on vähentynyt. Se on varmaan kehityskulku, mitä ei ole kukaan toivonut eikä odottanut. Mutta näin on käynyt ja ne aika paljon kulkee käsi kädessä. Eli demokratioissa myös akateeminen vapaus viihtyy. No sitten näitä valmisteluja vielä. Ja tosiaan tämä aikataulu nyt työryhmä saa
muistionsa valmiiksi tuohon joulukuun puoliväliin mennessä. Ja asetukset, sitä koskevat asetukset lähtevät sitten lausunnolle ja saadaan varmasti tuossa helmimaaliskuussa ne valmiiksi. Ja tiedätte, että neuvottelut käydään AMKien kanssa touko-kesäkuussa ja sitten yliopistot syys-lokakuussa. Ja lisää, tai olette saaneet suhteellisen runsaasti ohjeistusta, oliko siinä 68 sivua tai jotakin, ja lisää ohjeistusta tulee tarvittaessa. Mutta tässä on näitä asioita, joita siinä ryhmässä on ajateltu, että otetaan huomioon rahoitusmallissa. Ja tässä tämä lähtee liikkeelle siitä, että tehdään nyt vain ne muutokset, jotka suoraan hallitusohjelmasta seuraa ja sitten teknisiä tarkistuksia. Tämän työn lomassa me on havaittu, että on tavattoman paljon painetta uudistaa rahoitusjärjestelmää ja sitten vähän kun rapsutetaan pintaa, niin onkin oikeasti tarve uudistaa ja ajatella tätä meidän korkeakoululaitosta ehkä osin uudella tavalla. Sitä ei tehdä tässä aikataulussa muutamassa kuukaudessa, se vaatii pidemmän ponnistelu. Ja tuossa näette niitä, että mitkä on ollut nämä ajatukset siitä, mitkä rahoitustekijöissä otettaisiin huomioon niin, että me päästään nostamaan koulutustasoa, parannetaan läpäisyä, otetaan enemmän ensikertaisia, edistetään kansainvälisten opiskelijoiden integroitumista, jatkuvaa oppimista tuetaan ja profiloitumista myös ja tietysti tämä TKI-intensiteetti. Sitten tuohon tuo viimeinen kohta on sellaista, että me haluttaisiin ehdottaa, että meillä olisi käytettävässä tämmöinen pieni palkkioraha sellaisista asioista, jotka on vaikeasti ihan mitattaviksi käännettäviä. Ja siellä esimerkiksi korkeakoulun toimet opiskelijoiden hyvinvoinnin parantamiseksi, yhteisöllisyyden kehittämiseksi tai sitten vaikkapa erilaiseen laaja-alaiseen sidosryhmäyhteistyöhön, että näistä voitaisiin palkita. Ja sitten, että se ei menisi ministeriöläisten virkatyönä, niin ajatellaan, että siinä voisi olla sitten ulkopuoliset ikään kuin paneelit ja arviointi, ja niitä voidaan sitten yhdessä miettiä, mikä niiden kokoonpano olisi. No tutkintotavoitteet. Tässä näette, ei käydä näitä yksityiskohtaisesti läpi. Meillä ajatus on se, että sitä nostamisen potentiaalia on vielä paljon. Paikkoja on lisätty ja se pitäisi pikkuhiljaa näkyä sitten tutkintomäärissä. Se ei vielä ole realisoitunut tietenkään, että miten niitä viime kaudella lisättiin ja aikaisempiakin koulutuslisäyksiä on. Ja sitten se näkymä tosiaan sinne vuodelle 35, niin edellyttää aika paljon lisää tutkintoja. Ja sitten se, mikä on hyvä, että ministeriöllä ja korkeakouluilla näyttää olevan yhteinen näkemys siitä, mitä sitten voitaisiin, mitä pitäisi tehdä. Ja ihan epäilemättä kysymys tulee siitä rahoituksesta. No tuossa sopimuksessa tärkeitä asioita on myös ne yhteiset tavoitteet. Ja niihin on saatu nyt korkeakouluilta palautetta ja se on huomattavan positiivista. Ja nyt näitä on luettu kuitenkin silläkin silmillä, että huomattaisi, jos joku on laittanut jotain kriittistä. Ja tämä on tietysti tärkeä asia. Ja meillä on ollut erilaisia verkkokuulemisia ja on saatu palautetta ja näitä todella on pidetty niin kuin relevantteina, tarkoituksenmukaisina. Ja nythän niitä on huomattavan vähän verrattuna takavuosiin. Takavuosina oli kovinkin paljon tavoitteita, joita kukaan ei olisi ulkoa muistanut. Eli kaikella on tarkoitus, mitä korkeakoulut tekee, ja tässä on ne yhteiset pohjat, ja punaisella on sitten vähän jo katsottu, että minkälaisia muutostarpeita tulee tuolta palautteista. Ja näihin voidaan tietysti sitten palata tuossa. No sitten jatkovalmistelu, eli tänään ehditään puhua, mehän ollaan tavattomasti edellä aikataulua, ei välttämättä mun ansiosta. Ja sitten käydään niitä palautteita läpi korkeakoulujen kanssa ja perinteisen mallin mukaan, niin sitten tammikuun puolella niin ministeriö laittaa sitä omaa palautetta näistä korkeakoulukohtaisista tutkintotavoitteista ja sitten niitä yhteensovitetaan siinä alkutalvesta tammi-helmikuun aikana. Ja sitten
voidaan vielä käydä niitä läpi. Meillä on kuitenkin kevät sitten aikaa niitä käydä läpi, ainakin tuolla tavalla niin kuin hienosäädön tasolla. Ja tässä, arvoisat kuulijat, oli se, mitä halusin kertoa, että missä me mennään ja onko niin, puheenjohtaja, että nyt on aikaa keskustelulle. Jopa sen itsekin totesit, että aikaa on, mutta mä luulen, että tämä on aihe, ja jos tämä ei ole aihe, joka kirvoittaa kysymyksiä, niin sitten me ollaan kyllä porukalla vanhat tädit täällä yllättyneitä. Ja nyt tästä lähtee. Tänne keskelle ensin. No niin, kiitos paljon. Pia Björn, Turun yliopiston koulutuksesta vastaava vararehtori ja UNIFin koulutusvararehtoreiden puheenjohtaja. Kiitos erinomaisesta, tasapainoisesta ja kieli-iloittelevasta esityksestä kansliapäällikölle. Mä ajattelin lähinnä kommentoida tässä tätä erittäin todennäköistä skenaariota, joka meitä tässä lähivuosina kohtaa, ja se liittyy nimenomaan tähän ikäluokkien pienenemiseen ja samanaikaiseen tarpeeseen ja edellytykseen tosiaan kasvattaa meidän väestön koulutustasoa sekä myöskin taklata sitten kasvavaa KV-taustaisten opiskelijoiden määrää meidän yliopistoissamme ja korkeakouluissamme. Totesit tässä, että odotatte, että millä tavalla nyt yliopistot esimerkiksi taklaavat tätä tilannetta tulevassa strategiatyössään ja miten siitä keskustellaan sit näiden sopimusneuvotteluiden yhteydessä. Mä jotenkin ajattelisin, että tämä ei ole pelkästään nyt ehkä sitten strategineenkaan kysymys, vaan tämä on meillä jo oikeastaan läsnä tämä tilanne, eli me puhutaan enenevässä määrin oikeastaan diversiteettipedagogiikasta. Me puhutaan siitä, että meillä on yhä enenevässä määrin opiskelijoita, joilla on erityyppisiä tarpeita tullessaan yliopistoon opiskelemaan. Tämä on itse asiassa aika ison muutosjohtamisen paikka, ja tämä on myöskin meillä yliopistoissa ja korkeakouluissa meidän oman osaamisen kasvattamisen paikka. Ja tavallaan tämä on semmoinen preppaus, kannustuspuheenvuoro samalla siihen, että lähdetään yhdessä miettimään sitä, että millä tavalla me saadaan nämä kaikki opiskelijat oikeasti otettua kyytiin mukaan ja vietyy heidät aina sinne tutkinnon loppuun asti. Kiitos, eli ei kysymystä lainkaan. Kommentti. No, kiitos, erittäin tärkeä kommentti. Siis tämä diversiteetti meidän korkeakouluissa ja tietysti suomalaisessa yhteiskunnassa on vieläkin aika lailla vähäinen. Ja miten me onnistutaan tosiaan integroimaan ihmiset ja ottamaan huomioon sen, että kaikki ei tulekaan sitä suomalaista koulutusputkea pitkin samassa järjestyksessä kuin aina ennenkin, niin se on tosi iso asia. Ja sitten tietysti semmoinen näkökulma, että kun meille tulee jatkossa sitten maksavia opiskelijoita, jotka on tottuneet vaatimaan sitä opetukselta, opintojen ohjaukselta laatua ja myös sitten aikaa opettavalta, tutkivalta henkilökunnalta, niin tämä on iso asia. Mutta kyllä mä sanoisin, että se vielä isompi asia meillä kaikilla on ja kaikilla yhteiskunnan lohkoilla on se kulttuurinen muutos. Ja sehän näkyy nyt ainoita niitä kasvun pilkahduksia, niin Suomen kartalla väkilukua, kun katsotaan, niin on yliopistopaikkakunnat. Ja se kertoo jostakin, ja sitten se kertoo minusta aika paljon myös siitä vastuusta, joka meidän pitää sitten yhdessä ottaa. Sitten on Vesa Taatila. Hyvä, kiitoksia. Ensinnäkin esityksen lisäksi suuret kiitokset siitä työstä, mitä olette tehneet nyt näissä esitellyissä työryhmissä. On ollut ilo seurata, että mihin suuntaan ne on mennyt. Hyvin konkreettisia, järkeviä ajatuksia. Kannatamme hyvin lämpimästi. Kolme kommenttia kautta kysymystä. Näihin lisäaloituspaikkoihin, mihin on pari kertaa jo viitattu ja sanottu, että kukaan meistä ei rakasta sitä läpimenokeskustelua. Mutta itse olen kyllä pohtinut, että meillä ei käsittääkseni ole hirveän hyvää kansallista käsitystä, mikä on lisäaloituspaikkojen saanti sen jälkeen. Ja siitä toivoisin, että tehtäisiin jonkunnäköinen selvitys ennen kuin me lähdetään sitten seuraavia tämän jälkeisiä lisäaloituspaikkoja pohtimaan. Me ollaan pikkusen tehty Turun ammattikorkeakoulussa arvio, ja nyt se on menossa tarkemmalla tasolla, ja se kyllä näyttää, että ne
viimeisinä läpipäässeet eivät ole kaikkein nopeiten valmistuneita tähän mennessä. Toinen kommentti liittyy siihen tohtoritutkintopuoleen. Ja mietitään, on ehkä enemmän heitto tai ajatus nyt tässä kohtaa yliopistokollegoille pohdittavaksi. Kasvutavoitteet on massiiviset, kuten tiedetään. Edelleen saan aika paljon kommentteja meidän ylemmän ammattikorkeakoulututkinnon suorittaneilta, että jotenkin se vaan on hämmentävän vaikeaa päästä opiskelemaan tohtoriksi niillä, jotka sitä haluaa. Suurin osa ei halua, mutta osa haluaa. Ja se saattaisi olla sellainen ryhmä, joka meillä on vielä alihyödyntämättä Suomessa. Siinä on lisäksi se mahtava etu, että he ovat käytännössä kaikki töissä, joten opintososiaalisten etujen tarve on merkittävästi pienempi kuin sellaisilla, ketkä on päätoimisia opiskelijoita. Ja kolmantena otan vielä tämän opiskelijahyvinvoinnin esille. Se oli ehkä, jos jotain katsoin näistä meidän tavoiteneuvotteluohjeista, niin opiskelijahyvinvointi oli suhteellisen lyhyesti mainittu siinä ohjepaketissa. En kaipaa lisää ohjeita siitä, mutta se olisi ehkä sellainen kohta, mistä voisimme vuoden kahden sisällä koittaa kehittää jonkunnäköisen yhteisen parhaiten käytäntöjen jakamisohjelman, koska mä sanoisin, että se on meidän kaikkien iso kysymys, miten me saadaan se kuntoon, että me emme ole tilanteessa, mistä meiltä valmistuu henkilöitä, jotka palavat loppuun ennen kuin pääsevät aloittamaan työnsä. Kiitos. Kiitos. Ja tosiaan tästä hyvinvoinnista näin todetaan, että se on yhteinen tavoite. Tuo läpäisyasia, niin kyllä se on tavattoman tärkeä, että meillä on paljon niitä koulutusaloja yliopistoissa, jossa sitten tavoiteajassa valmistuu reilu 20% ihmisistä. Ja nyt ei varmaan tarvitse mennä sitten siihen, että kenen syytä se on tai kenen se ei ainakaan ole, mutta huomiota siihen on kiinnitettävä. Ja sitten tietysti tässä on yliopistojen AMKien välillä aika merkittävää eroa. Ammattikorkeakouluista valmistutaan huomattavan paljon enemmän tavoiteajassa. Ja tosiaan yliopistoissa näkee sitten sen, että missä on kelpoisuusvaatimukset työmarkkinoilla, niin sieltä ihmiset sitten valmistuvat oikeastaan siinä tavoiteajassa hyvin, hyvin pitkälle. Ja sitten ne, että mikä on se saanto lisää aloituspaikoista, niin tämmöinen tarkka tilastotieto, ei se kovin kummonen ole. Jorma Karhu voi tarvittaessa sitten tarkentaa ja Jukka Haapamäki sitä, mutta kyllä tästä on huoli ja niin kuin todettu, niin niistä viime vaalikauden isoista panostuksista niin ei läheskään kaikki mennyt sitten niille ensikertaisille. Taisiko käydä niin, että yli puolet meni ei ensikertaisille? Niin. Ja tämähän ei ole ollut tietenkään se tarkoitus. Ja sitten tämä ylempi ammattikorkeakoulututkinto ja polku tohtoriopintoihin. Siinä aina saa omaa vaikutusvaltaansa ja vaikuttavuuttaan testata, kun on kohta 10 vuotta puhuttu asiasta. Ja lainsäädäntö on kohdillaan ja se polku tietysti pitäisi onnistua. Siinä ei voi olla sellaista niin kuin teknistä estettä, että ne ei mitenkään kohtaa ne osaamisen polut. Ja tämmöinen toimii maailmalla muuallakin. Siinä on vähän semmoinen, että joko me noudatetaan sitä, niin kuin hyvä tapa vaatii, mitä lainsäädäntö kertoo näistä edellytyksistä ja kelpoisuuksien tuottamisesta, ja noudatetaan sitä Suomessa, joka näyttää olevan myös kansainvälisesti olemassa oleva tapa. Ja me on käyty niitä keskusteluja aikaisemminkin, että jos meillä ei löydy sitä joustavuutta ja yhteistä tekemistä, niin sitten niitä kumppaneita haetaan maan rajojen ulkopuolelta, joista niitä joustavia kumppaneita riittää ihan joka lähtöön. Eli tässä toivoisin, että päästään eteenpäin. Ja seuraavaksi on sitten Tampereen ammattikorkeakoulun rehtorin vuoro. Joo, kiitoksia kansliapäällikkö. Niin kuin aina, kannattaa häntä kuunnella. Ja varsinkin tämmöinen pohjoinen ilmanala tekee puheesta vielä paremman. Mutta ennen kaikkea se alkupuoli siinä duaalimallista. Ja mä ajattelen, että se on hyvä muistutus meille siitä myöskin, että arvostetaan molempia malleja puoli jos toisin. Ja meillä konserneissa varmaan siinä on vielä tehtävää myöskin, että se toimii mahdollisimman hyvin. Uskon siihen win-win-yhteistyöhön ja sitä me Tampereella parhaillaankin tehdään.
Opintopolut on yksi kysymys ja tuo tohtorikoulutus. Mielelläni näkisin niitä mahdollisuuksia enemmän ylemmän ammattikorkeakoulututkinnon suorittaa näille. Ei siellä niin montaa ole tohtoriksi jatkamassa, mutta niin kuin Vesa sanoi, niitä riittää myöskin niitä. Ja se pää on auki onneksi myöskin yliopistopuolella joissakin yliopistoissa, ja se on miellyttävä asia. Pari tarkennusta. Kansliapäällikkö mainitsi, että lukukausimaksut kansainvälisille opiskelijoille siinä alkupuolella, tarkennan tätä, tarkoitit varmaan EU- ja etäalueen ulkopuolisille opiskelijoille, eikö niin? Ja sitten toinen kysymys, onko niistä lisäaloituspaikoista, niin onko sitä yksikköhintaa määritelty? Onko teillä joku mielikuva siitä, että minkälaisella tasolla sitä tehdään, koska se 6000 euroa, mikä on aikaisemmin ollut, niin se on ollut kovin pieni raha ja se on kovin haastavaa, ainakin ammattikorkeakouluille ollut. Hyvä, kiitos. Ja tosiaan KV-opiskelijoilla niin tarkoitetaan niitä EU-etäalueiden ulkopuolelta tulevia tai niiden maiden kansalaisia. Ja sitten tämä hinta, mitä me maksetaan kaikista koulutuslisäyksistä, niin sehän on ollut yleensä se vaihteluväli 6-8000 euroa. Ja se on aika monen maan, kun katsotaan sitä, että mitä laajennuksista maksetaan, niin se on huomattavan korkea hinta. Ja joillakin aloilla me nähdään, että ne ikään kuin rajakustannukset, niin ne ei missään tapauksessa ole näin kalliita kaikilla koulutusaloilla. Ja tämä osittain johtaa meidät vähän sitten siihen pulaan, että me tiedetään, että tarvittaisiin enemmän väkeä, ja sitten kun se kustannus, ja siitä on ikään kuin syntynyt se yhteinen sopimus, että maksetaan hyvin paljon, niin me ei saada niitä koulutuslaajennuksia tehtyä. Aikaisemminkin maininnut tämän, että ranskalaisten yliopistojen hallintojohtajien kanssa, kun keskustelin, niin he totesivat, että siellä hallitus maksaa 1500 euroa per lisäaloituspaikka. Se on, kun puhutaan niistä aloista, jotka kussakin yliopistossa edustettuna on. Eli meillä saattaa tässä olla vähän sellaista, että miten me mennään eteenpäin ja katsotaan sitten ihan aidosti niin kuin joidenkin silmälasien läpi, eli sellaisten, että miten me saataisiin enemmän niitä nuoria koulutukseen ja sitten tehtyä koulutuslaajennuksia sellaisilla kustannuksilla, jotka tarkemmin katsoen kattaisi ne koituvat lisäkustannukset. Ja näin siirrymme sitten tähän eturivin Jukkiin, idän Jukka, eikö niin? Joo, kiitoksia. Kiitoksia Anitalle jälleen oikein selkeästä läpikäynnistä. Siinä on montakin mielenkiintoista pointtia. Ensinnäkin kommenttina siihen vaikuttavuus- tai kolmas tehtävä kommenttiin näkökulmaan. Se on erittäin hyvä. Se on melkein kuin suoraan UEFin strategiasta myös, että meillä ei ole kolmatta tehtävää, vaan meidän täytyy miettiä tässä tutkimuksen ja koulutuksen tehtäviä toteuttaessamme niin niitä vaikuttavuuden reittejä. Minusta tämä on aika, kuitenkin vaikka se on niin kuin yleisesti todettu, niin se on aika tärkeä näkökulma silloin, kun me nyt esimerkiksi tätä T&K-toiminnan lisärahoituksen vaikuttavuutta haetaan, niin kuin se lähtökohta siihen keskusteluun. Mutta varsinaisesti oikeastaan kysymys minulla on tuosta strategiarahoituksesta että sen ja ajatuksista siihen, kun sinne puhutaan hallitusohjelmassa, ja tuossa sunkin kalvoissa oli tämä profiloituminen ja yhteistyö. Et onko siitä nyt käyty minkä verran keskustelua ja pitäisikö siitä käydä vähän keskustelua, että mitä se profilointi nyt tällä kertaa tarkoittaa, koska kun tässä kaikki on todenneet näitä pitkiä kokemusvuosiaan ja syntymävuosiakin on otettu esille joissakin keskusteluissa, niin mullakin niitä on sen verran takana, että tässä on muutama profiloitumiskeskustelu jo läpikäyty, on puhuttu alakohtaisista profiloinneista, näistä kuuluisista poisvalinnoista ja tämmöisistä. Nyt ei toivottavasti ainakaan mennä sillä kulmalla, mutta millä kulmalla me mennään? Ja mitkä ne on ne eri, sanotaanko, erottautumistekijät, mitä nyt korkeakoululta tai yliopistolta toivotaan? Tutkimuksessa, onko se tutkimukseen kohdistuvaa, koulutukseen vai tähän vaikuttavuuteen? Tietenkin autonomisina toimijoina meidän pitää itse ne tunnistaa, mutta onhan tässä tietysti vähän
niin kuin hyvä tietää, että mitä hallitusohjelman tavoitteet, mitä niin kuin ajatuksellisesti ne sisältää ja mitä ministeriössä mietitään. Ja tätä voitaisiin niin kuin yhdessä pohtia. Sitten kun menemme niihin neuvotteluihin, niin varmaan on sitten helpompi neuvotella. Ja vielä vain kommenttina, että tämä on todella hyvä juttu, että siitä se, oliko se nyt se B-osa jää pois, eli tämä niin sanottu ohjelmarahoitus, eli tämä hankehumpaksikin mainittu. Ja se ei ollenkaan haittaa, että se strateginen rahoituksen osuus pienenee, mutta sitä pitää nyt sitten varmasti niin kuin kaikkien kannalta järkevästi osata sitten niin kuin hyödyntää. Kiitos. Joo, hyvä kysymys. Ja kaiken kaikkiaan tämä profiloituminen tarkoittaa mun mielestä yksinkertaisuudessaan sitä, että nyt korkeakoulut miettivät itse sen, missä on sitä potentiaalia ja mihin haluavat panostaa. Sitähän se tarkoittaa se strategiarahoitus, joka vielä yliopistojen kohdalta on huomattava, että ajatuksissahan on ollut, että kun siitä poistuisi se ikään kuin ohjelmallinen osuus, niin sinne jäisi kuitenkin se 10% kokonaisuudesta. Ja silloin se profiloituminen tulee ikään kuin, sanotaanko tämmöisenä, aikaisemmin puhuttiin fasilitoituna kokonaisuutena. Eli me on haluttu kuitenkin vahvasti painottaa nyt sitä korkeakoulujen omaa strategista työtä, koska te tunnette sen potentiaalin ja sitten ne tarpeet ja mihin suuntaan korkeakoulut itse haluavat kehittyä. Ja sitten ministeriön vastuulla on tietysti katsoa se palapeli, että se näyttää sellaiselta, että tulee ne kriittiset osaamisalueet katetuksi, että me ei häviä mitään. Mutta ne on ikään kuin sitä erityistä panostusta edellyttäviä, johon sitten korkeakoulujen johto ja koko yhteisö voi sitoutua ja edellyttää niitä pitkäjänteisiä rahoituspäätöksiä. Että tämä on siinä se pointti. Tämähän on, mä sanoisin, ihan semmoinen aika merkittävä taas lisäautonomian tuonti mukaan tähän korkeakoulukenttään. Että aika harvassa paikassa ikään kuin valtio toteaa, että me luovutaan niistä ohjelmista, mitkä tulee hallitusohjelmasta, ja sitten tosiaan, että se on korkeakoulujen autonomia. Mutta taas näitä niin kun osassa itsestäänselvyyksiä ja sitten ei kuitenkaan, niin on se johtaminen yliopistoissa ja ammattikorkeakouluissa. Eli sehän edellyttää sitä, että jollakin prosessilla, mielellään osallistavalla, tietoon perustuvalla ajattelulla siitä, että mikä on niitä omia kyvykkyyksiä, joita voidaan viljellä eteenpäin ja houkutella niitä investointeja muualtakin korkeakouluun. Ja sitten, että saadaan porukat mukaan. Ja aikaisemminkin me on varmaan todettu, että se aika hyvä testi strategialle ja siihen sitoutumiselle on, että kuinka paljon resursseja siirtyy paikasta toiseen. Että jos ne edelleen menee kaikki siihen samaan, missä ne on ollut aina ennenkin, niin silloin se strategia on saattanut olla retorisesti vahva, mutta ei ole käytännössä jalkautunut mihinkään suuntaan. Ja sitten ollaan semmoisessa tilanteessa, että tästä sektorista on 4 herrahenkilöä pyytänyt puheenvuoron. Nostakaapa vielä kaikki kädet. Jos tulee enemmän kuin 4, niin sitten itku piäsö. Joo, eli nyt... Onko se Tapio Määttä, jolla on mikrofoni, vähän huonosti näkyy? Joo, kyllä vaan Tapio Määttä Itä-Suomen yliopistosta. Kiitos selkeistä sävelistä, näiden kanssa kyllä päästään eteenpäin. Työ- ja osaamisperustainen maahanmuutto kohta tässä kiinnosti. Me ollaan tietenkin tässä salissa kaikki samoilla linjoilla ja hienoa tietenkin nähdä ministeriön johdon sitoutuminen myöskin tähän, mutta kun katsoo vähän ympärille yhteiskunnassa, niin tämä puhe täyskatteellisista lukuvuosimaksuista ei näyttäydy tällaisenä puheena yliopistojen rahoituspohja tai korkeakoulujen rahoituspohjan vahvistamisesta, vaan myöskin näkee siinä kyllä tämmöistä vähän maahanmuuttokriittistä sävyä tässä agendassa. Ja semmoinen pieni evästys, jossa on sanoa suoraan, niin kuin on tapana, niin ministeriölle, että voisitteko te puhua tästä sellaisella tavalla, että tämä jatko näyttäytyisi positiivisemmalta, joka liittyy nimenomaan siihen ulkomaalaisten, siis lukuvuosimaksuvelvollisten
opiskelijoiden tutkintojen säilymiseen mallissa tai ei-säilymiseen. Te esitätte sen nyt niin, että se on mallissa 25-28 ja sitten se jatko vähän vaihtelee riippuen siitä, kuka ministeriöstä puhuu, mutta jotkut ovat sanoneet, että sitten se poistuu. Ja tämähän herättää nyt aika paljon huolta tuolla meille arjessa. Ja mä olen sanonut meidän ihmisille, että tässähän hallitus ehtii vielä vaihtua ennen sitä vuotta 29 ja sitä seuraavaa mallia, jolloin katsotaanpas nyt, mikä sen seuraavan hallituksen suhtautuminen työ- ja osaamisperustaiseen maahanmuuttoon on. Ja se voi olla vielä paljon myönteisempää kuin tämän hallituksen, jos tämä nyt koetaan siis myönteiseksi. Ja siinä mielessä mä ajattelisin näin, että siitä 29 mallista ei kannattaisi puhua se siinä sävyssä, että sitten meillä on täyskatteellinen lukuvuosimaksumalli. Tämän nyt suunnitellun kustannukset kattavan kuvion kanssa me pärjätään ihan hyvin, mutta jos ne ei ole mallissa, niin sitten ollaan kyllä vähän eri tilanteessa. Ja sitten tuosta ylemmät ammattikorkeakoulututkinnon tohtoripolku, niin ehdottomasti samaa mieltä tietenkin kansliapäällikön kanssa, että tämähän on lainsäädännössä täysin selvä asia. Ja jos teillä ammattikorkeakoulupuolella tulee ongelmia, niin tervetuloa Itä-Suomen yliopistoon, me otamme ilman muuta ylemmät ammattikorkeakoulututkinnon suorittaneet tohtoriopintoihin. Ollaan otettu tähänkin asti, otetaan tulevaisuudessa. Hyvä, kiitos. Ja tämä on tärkeää, tämä viestintä. Ja nyt niin kuin viittasin siihen, niin tässä rahoitusmalli tässä ohratyössä on tullut esiin aika paljon sellaisia isomman pohdinnan paikkoja, joita pitää käydä. Ja ajatuksenahan on hiukan ollut sitä, että me jatkettaisiin, ministeriö jatkaisi tätä työtä vähän ajatellen sitä, että 27 on vaalit ja siihen mennessä, jos näitä paineita ja isoja ajatuksia on, niin siihen mennessä pitäisi olla jotakin valmistelutyötä, jotta sitten seuraavat hallitusohjelman neuvottelijat voisivat ottaa kantaa. Ja aika paljon tulee sitä painetta kentältä ja tämä on hyvä viesti, että meidän täytyy tosiaan tarkentaa sitä meidän puhuntaa tästä lukukausimaksuista ja juuri siitä, että kuitenkin tarkoitus on, että me saadaan lisäresursseja korkeakoulujen käyttöön ja sitten, että me pystytään houkuttelemaan myös ulkomailta tänne opiskelijoita ja pystyttäisiin luomaan niitä kannusteita niin kuin on muualla maailmassa tehty ulkomaisille opiskelijoille. Että tämä paketti on vähän sen kaltainen. Ja tietysti se, että virkahenkilöinä, niin me ei voida ottaa kantaa pontevasti siihen, että mitä tapahtuu seuraavalla vaalikaudella. Meillä on nyt hallitusohjelma, nyt sitä toteutetaan ja elävä elämä vie sitten myös eteenpäin ja realiteetit varmasti valkenee tässä esimerkiksi meidän ikärakenteessa ja siinä hankaluudessa, että syntyvyys on alhainen, työikäinen väestö, määrä vähenee. Ja sitten ainoa kasvava ikäluokka taitaa olla 70-plus-vuotiaat. Ja sitten meidän kohtalon kysymys suomalaisessa yhteiskunnassa on itse asiassa ne hoito- ja hoivamenot. Hyvinvointialueiden rahoitus, miten se voidaan järjestää, niin se tulee kyllä olemaan erittäin haastava kysymys. Ja monethan näkee sen, että siellä palvelutarve kasvaa, kun sitten täällä OKM:n puolella alkaen se, että varhaiskasvatuksesta, perusopetuksesta ikään kuin kysyntä vähenee, kun niitä lapsukaisia ei ole. Ja tämä on tietysti hankala ajattelu siinä mielessä, että kun se tarve ei vähene tasaisesti. Jos me ei tehdä jotain isoja rakenteellisia muutoksia, vaikkapa kuntakentässä, koulutuksen järjestäjäpuolella, siellä alkumetreillä, niin ei sieltä synny mitään ikään kuin säästöä. Siellä sitten vaan rahat vähenee varhaiskasvatuksesta ja perusopetuksesta, ja sehän on kovin hankala rasti sekin. Mutta kyllä ihan varmasti siellä niin kuin VM:n puolella on laskettu, että laskennallisesti ikäluokkien pieneneminen toisi noin 2 miljardia automaattisäästöä aika lyhyellä aikavälillä, kun otetaan se sieltä koulutusputken alkupäästä lähtien huomioon. Ja vielä pysymme täällä sektorissa. Ole hyvä. Kiitos paljon, Jaakko Hallila, Seinäjoen ammattikorkeakoulun rehtori.
Ensinnäkin haluan kiittää tästä rahoitusmallivalmistelusta. Se on omasta mielestäni ollut hyvin johdonmukainen ja rationaalinen, kaiken kaikkiaan oikeudenmukainen tuo malli, mitä esitetään siinä. Palkitaan oikeista asioista. Se, mikä hieman huolestuttaa, on tämä tavoite kasvattaa näitä tutkintomääriä. Sekin on ehdottomasti tarpeellinen, mutta jos tarkastellen, että ammattikorkeakouluilla meillä viimeisen 10 vuoden aikana sen tutkinnon hinta on inflatoitunut niin, että me saamme puolet vähemmän inflaatiokorjattuna kuin 10 vuotta sitten yhdestä tutkinnosta. Ja samanaikaisesti viitataan henkilöstön ja opiskelijoiden hyvinvointiin, ja tämä kyllä herättää kentällä kysymyksiä. Ainakin itse koen, että tutkinnon hinta on laahattu nyt jo niin alas, että sitä ei pysty laadukkaasti sillä rahalla toteuttamaan. Me joudumme hankkimaan jostain muualta rahoitusta, että pystymme toteuttamaan riittävän laadukkaasti. Olen erittäin huolissani siitä, että miten laadukkaita osaajia ammattikorkeakouluista tulevaisuudessa valmistuu, mitkä ovat heidän työelämätaidot. Me kaikki varmasti ymmärrämme ja tiedämme, että ne ikäluokat, mitä meille tulee, heillä on jatkuvasti entistä enemmän haasteita, tarvitaan entistä enemmän tukea, ja mielelläni näkisin, että me pystyisimme sen tarjoamaan. Ja tietenkin ymmärrän valitettavan hyvin näitä yhteiskuntatalouden realiteetteja, joita tuossa edellisessä puheenvuorossa myös nostitte esiin. Se, että siemenperunoiden syöminen ei ole koskaan järkevää ja on valittava tarkkaan ne panostukset tulevaisuudessakin. Ja toivotan OKM:lle onnea ja menestystä näihin neuvotteluihin, kun tästä rahoituksesta päätetään. Oma näkemykseni on se, että jos ammattikorkeakoulututkinnon hinta vielä laskee, niin tulemme näkemään lehtiartikkeleita, että se laatu romahtaa. Ja nyt ei valmistu sellaisia asiantuntijoita, joita suomalainen työelämä tarvitsee. Lopuksi vielä kysymys. Lisäaloituspaikat, erinomainen asia, että niitä ollaan rahoittamassa. Tuossa nostettiin nyt ammattikorkeakoulujen osalta lähinnä tämä sote. Monella muullakin alalla on huutava pula tekijöistä. Onko nyt niin, että sote on ainut ala ja tämä varhaiskasvatus, johon näitä voi hakea? Ei ainoastaan, että totta kai tunnistetaan se, että vaikkapa tämän kaksoissiirtymän takia me tarvitaan uudenlaisia osaajia ja varmaan niitäkin aloja pitää katsoa. Ja sitten samalla kiinnittää huomiot siihen, että se näköpiirissä oleva rahoitus on se reilu 40 miljoonaa. Ja niin kuin tiedetään, niin sote-henkilöstöä tarvittaisiin niin paljon kuin vaan rahat antaisivat myöten. Ja sitten tietysti tämä rahakysymys on tärkeä asia siitä, että miten me pystytään lisäämään ikään kuin sitä tuotantoa ilman, että laatu kärsii. Ja siellä on vähän näitä tavoitteita liittyen tietysti siihen vaikkapa läpäisyyn, opintojen päällekkäisyyteen, sen turhan päällekkäisyyden purkamiseen. Joillakin meillä koulutusaloilla on vielä tavattoman pitkät ne koulutuspolut. Ja sote-alahan on siinä ollut aika lailla tietysti kärjessä. Eli kaikkia näitä keinoja meidän pitää katsoa, mutta tietysti se, että jos volyymiä laajennetaan huomattavan paljon, niin ihan epäilemättä tulevaisuudessa nousee kysymykseksi se, että millä rahoituksella sitten sitä voidaan tehdä riittävässä määrin. Ja silloin tietysti pitäisi katsoa esimerkiksi sitä kasautumisen ilmiötä toisen asteen ammatillisessa koulutuksessa. Ja tämä on hyvin herkkä keskustelun aihe, tiedetään se, että tunnistetaanko ja katsotaanko, että on jotain tehtävissä siinä suhteessa. Ammatillisesta koulutuksesta työllistymisaste on noin vajaa 70%. Korkeakouluista valmistuneella se on keskimäärin 90%. Ja siinä on aika lailla niin kuin pitkään seurattu tätä tilannetta. Ja ammatillisen koulutuksen tilanne on ja tarve on aivan valtava, mutta onko sitä volyymiä, käytetäänkö sitä parhaalla mahdollisella tavalla? Meillä on ammatillisessa koulutuksessa, niin siellä on varmaan vähintään 200 000 opiskelijaa. On se paljon enemmänkin itse asiassa, koska se ei olisi vielä kovin paljon ylikäyttöä. Saattaa olla noin 250 000, laskentatapoja on monilaisia. Ja siellä ihan samanlaiset pienemmät osaamiskokonaisuudet ja sitten rahoitusmalliin ollaan tekemässä myös kannusteita.
Mutta tämä meidän koulutuksen järjestelmä tai oikeastaan se osaamisen tuottamisen järjestelmää pitäisi rohjeta katsoa entistä enemmän kokonaisuutena. Ottaa huomioon sen, että mitkä on ne yhteiskunnan ja elinkeinoelämän, työelämän osaamistarpeet. Mutta se on vaikea rasti ja siihen varmasti sitten tarvitaan paljon uudenlaista ajattelua, että näitä pystytään katsomaan. Joo, ja tämmöinen välitilinpäätös, että nyt taitaa Anitan tanssikortti olla täynnä, että puheenvuoroja on sen verran jonossa. Jatkamme vielä täällä sektorissa Kaarlo Hildén, mutta oliko vielä joku, koska äsken viittasi vain 3 miestä? Niin, siis hänet näin, mutta herroja oli vain 3, kun niitä aluksi oli 4. Näin ne herrat vähenee, mutta sitten on Kaarlo. No ehkä vähän pidempänä sitten, niin kuitenkin kompensoin tätä kiintiötä. Kiitos erittäin selkeästi ja kiinnostavasta esityksestä. Me otetaan innolla tietysti yliopistot ja korkeakoulut vastaan tämä haaste, joka on tosi iso tämän TK-rahoituksen myötä ja tohtori Pilotin myötä. Korostit sitä, että tämä onnistuminen on nyt tärkeää, että pystytään näyttämään, että todella tässä onnistutaan. Ja se, mistä mun mielestä meidän pitäisi keskustella ehkä vielä enemmän, on, että miten se onnistuminen lopulta määritellään. Kun meillä on paitsi näiden mainittujen ongelmien lisäksi, joita tässä on tuotu, tämä demografinen muutos ja julkisen talouden tila, niin meillä on myös laajempia murroksia, joihin tässä pitäisi vastata. Kyse ei ole pelkästään siitä, että miten me saadaan tohtorikoulutus kansallisella tasolla kehittymään parempaan suuntaan, vaan myös siihen, että millä tavalla niihin muihin erittäin isoihin haasteisiin pystytään vastaamaan, joka ei ole pelkästään luontokato ja ilmastonmuutos, vaan myös se, että talouskasvun ja hyvinvoinnin, mielenterveyden ja elämän mielekkyyden kokemuksen välinen korrelaatio on katkennut. Ja me tiedetään, että se tilanne, missä me nyt ollaan, joka on aika lailla noin globaalisti katsottuna umpikuja, johtuu erittäin tehokkaista innovaatioista. Ja nyt se ratkaisu ei voi olla se, että laitetaan lisää sitä, mikä on ennenkin tuottanut hyvin, joka on samalla tuottanut myös ne ongelmat, jotka meidän yhteiskuntia kohtaa. Niin siksi sitä onnistumista täytyisi nyt miettiä aika tarkkaan. Tässähän on tietysti sellainen houkutus sille, että me haetaan nopeita voittoja. Mutta se, että me nähdään niin kuin innovaatiot ja TKI-toiminta tämmöisenä myös laajasti kulttuurisena ja sosiaalisena kysymyksenä, jossa täytyy pystyä rakentamaan niin kuin tämmöisten murroksen läpi meneviä ratkaisuja, niin se vaatii vähän pitkäjänteisempää suuntaa, että koetetaan pitää tämä kurssi, vaikka me halutaan nopeasti onnistua, niin kuitenkin sellaisena, että se on kestävällä pohjalla myös vähän pidemmälle. Ilman muuta. Siis niin kuin viitattiin siihen, että meillä on nämä niin kuin kaksoissiirtymä. Me vähän puhutaan kestävyysmurroksesta ja samalla tavalla me puhutaan siitä valtavasta yhteiskunnallisesta muutoksesta, joka on meillä ja globaalitasolla olemassa. Ja sen takia siellä turhaan ollut se kuva, joka viittasi tähän demokratian kehittymiseen ja autonomian ja ilmaisuvapauden rajoittumiseen maailmassa. Meillä on hyvin paljon niitä ongelmia, joihin puututaan. Ja meillähän on jo aika iso perinne siitä, että tutkimuksella, innovaatiotoiminnalla, niin pyritään ja pystytään myös ratkomaan näitä itse aiheutettuja ongelmia. Ja senhän takia meillä on taas EU-työkaluissa ollut jo pitkään, että meillä on ne ihmiskunnan isot haasteet siellä Framilla, mitä halutaan ratkoa tutkimuksen, tutkitun tiedon keinoin. Ja tämä ikään kuin se eettisyys myös, mitä näissä sitten yliopistot miettivät itse, niin kyllähän sekin lähtee sieltä, laissahan on näitä periaatteita mainittu siitä, että mitä se tutkimustyö, minkälaista sen pitää olla. Että ei unohdeta sitä. Mutta sitten taas niin kuin ne realiteetit, että kun me saadaan merkittävästi lisärahoitusta tähän ja kun me on sanottu, että ei pystytä toteuttamaan tohtoriohjelmia niin, että väittelijöiden mediaani-ikä olisi vähemmän kuin 37 vuotta, kun meillä ei ole rahaa, niin nyt sitä rahaa tulee ja sen pitää jossain näkyä. Tämä on se vaikea yhtälö. Humanistiltakin yhtälöt onnistuu ja vaikea se on.
Vain ne semmoiset ensimmäisen asteen korkeintaan. No mutta sitten asiallisemmalle linjalle, eli nyt Vesa Saarikoski, menikö nimi, sukunimi väärin? Ihan oikein meni, no niin, sukunimi, ja yritän täällä nousta tanssiin vähän jäykistyneen, kun tuossa kauan istuttu. Niin oikein erinomainen summaus tästä käydystä keskustelusta tämän hallitusohjelman kontekstissa ja muodostuvasta korkeakoulupolitiikasta ja tavoitteista. Varmaan siellä tietyllä tapaa se tärkein kuva oli se juuri se vapausindeksin karttakuva, jossa mietin sitä, että tavallaan olisi hienoa ja helppoa, jos voisimme toimia siinä kategoriassa, missä se sininen loistaa. Mutta käytännössähän ne kasvavat alueet, joissa nuoriso kasvaa, sijoittuu enemmän sinne haasteiseen kategoriaan, juuri sinne EU-etäulkopuoliseen maailmaan, josta me niitä osaajia pitkälti joudutaan tuomaan, koska se sininen alue ei itsessään kauheasti niitä tuota ulkopuolelle omien valtioidensa. Ja siinä kyllä varmaan se iso haaste on juuri se, että miten sitten ihmiset, jotka ovat kasvaneet tietynlaisissa myös poliittisissa kulttuureissa, että jos ja kun me haluamme heistä kansalaisia Suomeen, että mitä se tarkoittaa. Että se on varmaan iso tehtävä, ja täällä on jo monessa puheenvuorossa viitattu siihen, että tietysti meidän pitää antaa heille positiivista näkymää niin kuin tähän yhteiskuntaan ja siihen tulemaan, mikä täällä heitä odottaa. Ja totta kai siinä on pakko myöntää se, että jos nyt vähän kriittisesti sanoo, niin hallitusohjelmassa on hiukan skitsofreenisia piirteitä siinä, että miten näihin ulkomaalaisiin ihmisiin ja heidän tänne tuomisensa suhtaudutaan. Ratkaiseeko se osaajapulan, on hyvä kysymys, koska silloin, jos se tehdään täysin markkinaehtoiseksi, mikä sinänsä on yksi mahdollinen malli, niin silloin tietysti on tavallaan vaikea edellyttää heitä jäämään tänne, vaan silloin esimerkiksi digitalisaatio mahdollistaa sitä, että koulutusta voidaan tehdä ikään kuin siellä kohdealueilla ja verkossa. Et varmaan siinä sitten korostuu juuri se, että ottamatta kantaa, mikä on mahdollisesti politiikkavaikutus sitten seuraavien vaalien jälkeen, mutta se, että halutaanko kannustimia, jotka sitten oikeasti kiinnittäisivät heitä suomalaiseen yhteiskuntaan ja työelämään. Sitten vielä tästä niin kuin muu ulottuvuus tähän niin kuin osaamisen lisäämiseen, niin varmasti se on niin, että jos nämä tavoitteet, jotka on tietysti isoja prosentuaalisesti, osittain vähän mekaanisiakin, kun puhutaan tutkinnoista, mutta ajatellaan tietysti, että siellä on osaamista niiden tutkintojen taustalla, niin nehän eivät voi onnistua, ellei tietyllä tavalla sieltä myös niin kuin toisella asteella ammatillisen koulutuksen kategoriasta siirrytä entistä enemmän korkea-asteelle tilanteessa, jossa kuitenkin sitten taas, koska se on suorittava teollisuus ja palvelut on vähän huolissaan siitä, että ei sieltä lähde se osaava joukko sitten ikään kuin heidän käsistään pois. Ja sitten kyllä itse ajattelen vastaavasti, että nämä ylemmät ammattikorkeakoulutetut varmasti, kun katsoo tuota tohtorikoulutustavoitetta, niin muistan, että pitkään puhuttiin, että 1600 on jonkinlainen haamuraja, ja vähän pohdittiin, että tarvitaanko niitä tohtoreita, ja nyt siellä on sitten kuitenkin jo melkein 3000. Ja ehkä nyt pakko sanoa, vaikka tämä ei ole mikään puheenvuoro siitä, että karttako pitäisi hävittää taas kerran, mutta kyllä mä hiukan mietin sitä, että kun puhutaan piloteista, niin kyllä meitä ammattikorkeakoulujen näkökulmasta tietysti kiinnostaa se, että mitä noissa Euroopan yliopistojen kontekstissa voidaan pilotoida hyödyntäen Saksan, Hollannin ja alkavan Portugalin malleja. Ja tietysti kriittisesti ajatellen, niin pitäisi niitä tuoda keskusteluun ja tarkastella, että mitä sieltä työelämälähtöisestä tohtorikoulutuksesta voisi saada irti. Kiitoksia. Hyvä, kiitos. Ja ehkä tuosta muutama kommentti. Erityisesti nämä Euroopan ulkopuoliset maat ja oikeastaan nämä demokratia-orientoituneet maat ja väestökehitys. Nythän tietysti se väestö sinänsä, niin suurimmat kasvualueet on Afrikassa. Ja sieltä me tiedetään, että meidän ikään kuin kulttuuriset yhteydet on huomattavan ohuet. Ja tämä on sellainen asia, mihin varmasti pitää kiinnittää huomiota. Kiinan väkiluku todennäköisesti on jo kääntynyt laskuun Intian samalla tavalla. Ja tässä tulee sitten sitä niin kuin harkintaa siitä, että miten me toimitaan. Meidän ihan ilman muuta pitää esimerkiksi Kiinan kanssa tehdä yhteistyötä, se on selvä asia, mutta sitten tunnistaa ne tietyt herkkyydet, ja siihen on tehty varsin hyvää työtä ja tehdään EU-tasolla hyvää yhteistyötä, että miten tunnistetaan ne ikään kuin nämä tutkimuksen erityisesti, mutta myös koulutukseen liittyvät herkkyydet ja sellaiset asiat, missä ei yhteistyötä voida tehdä. Mutta kyllä tämä tietysti, että
kun se paras markkinointikanava, että miksi kannattaa lähteä jonnekin opiskelemaan, niin ne on itse asiassa ne työllistymismahdollisuudet sen jälkeen. Ja tämähän on se vähän hankala juttu. Meille huomataan siitä, ulkomaisille opiskelijoille on tehty paljon kyselyjä, että kuinka moni haluaisi jäädä Suomeen, huomattavan paljon useampi tahtoisi jäädä, jos se työpaikka löytyy. Ja se edellyttää tietysti tätä meidän suhteellisen ohueen kansainvälistyneeseen kerrokseen niin lisää paksuutta, lisää toimintatapojen uudistuksia ja sitten sitä, että me hyväksytään, että diversiteetti tulee kasvamaan. On tietysti niin, tämä suomalaisen yhteiskunnan kipuilu maahanmuuton kanssa, niin se on jossain määrin ymmärrettävää, se ei ole hyväksyttävää, kaikki sen ilmenemisen muodot, mutta jos mietitään, miten nopeasti se on tapahtunut. 90-luvun alkupuolella meillä oli joku noin 25 000 vieraskielistä ihmistä maassa, nyt meillä on noin 500 000. Eli se on tapahtunut tavattoman nopeassa ajassa. Ja sitten me kansalaiset, emme kaikin osin ole pysyneet siinä kyydissä mukana. Ja siinä on hyvin paljon tietysti näitä alueellisia eroja. Sellainen 60% maahanmuuttajataustaisista ihmisistä asuu siellä pääkaupunkiseudun 3 kunnassa. Valtaosassa meidän kunnista on alle 3 maahanmuuttajaa. Ja silloin tietysti voisi ajatella, että se maahanmuuttajan pelko ei olisi niin laajalle levinnyttä kuin se on. Ja tässä tietysti sitten se koko meidän koulutusjärjestelmän ja myös korkeakoulujen ikään kuin kulttuurin muutos ja kasvatuskysymys tulee kyllä vahvasti esiin. Meillä on ollut ihan tässä lähipäivinäkin viime päivien aikana niin semmoisia selvästi niin kuin rasistisia yhteenottoja korkeakouluissa myös. Ja sitäkään ei voi liikaa korostaa, että korkeakoulujen johdon pitää jaksaa toistaa sitä, että tämmöiseen on nolla toleranssi ja kaikki tapaukset selvitetään ja selvitetään perinpohjaisesti ja välittömästi. Nämä nimittäin on sellaisia kysymyksiä, että ne menee kaikkia meidän ponnisteluita vastaan, jos niistä sitten kuullaan ja sellaista tapahtuu. Ja todella sitten ne työelämätohtorit, niin vähän ajattelen tällä tavalla, että tohtoritutkintojahan on nyt jo aika lailla erilaisia yliopistoissa. Ja pitääkö meillä olla jotenkin erityisesti työelämäpainottunut tohtoritutkinto, vai voiko ne nykyiset tohtoritutkinnot olla sisällöiltään hyvinkin monimuotoisia? Ja käytännössä ne voi sitä olla. Me nähdään, että meillä nyt eri koulutusaloilta, tieteenaloilta tulee hyvin eri tavalla painottuneita tohtoritutkintoja. Ja tällä tahdon sanoa ei sitä, että lopetetaan keskustelu, vaan että hyödynnetään sitä järjestelmää, katsotaan mihin se taipuu, jottei tehdä semmoisia kynnyskysymyksiä asioista, jotka sitten on järjestettävissä arjen tasolla. Sitten siirrymme opiskelijoiden puheenvuoron, sen jälkeen Hannele Niemi ja Leena Nissilä, ja sitten katsotaan, missä ollaan menossa sen jälkeen. Kiitos, Akseli Titta, vieläkin Suomen ylioppilaskuntien liitto. Kiitos erinomaisesta puheenvuorosta. Mainitsit siellä jossain kohtaa, että tälläkin hetkellä on merkittävä määrä aloituspaikkoja, jotka jää täyttämättä korkeakouluissa. Ja opiskelijoille tai nuorille se, että lähtee opiskelemaan, niin se on tietysti iso päätös aina. Se on tämmöinen iso investointi, satsaus tulevaisuuteen, mutta sillä on myös vaihtoehtoiskustannus. Ja nyt kun opiskelijoiden etuuksia, sosiaaliturvaa heikennetään, niin toki se taloudellinen riski siinä kasvaa. Niin ehkä kysyisinkin sitä, että miten me saadaan niin kuin varsinkin työvoimapulasta kärsiville aloille riittävästi opiskelijoita, siis aloituspaikat täytettyä niin, että tämä tämmöinen taloudellinen riski ei niin kuin vaikuta liikaa siihen päätökseen.
Kiitos. Tämä on hyvin tärkeä kysymys ja sitten meidän pitää katsoa sitä, että miten laajasti meillä sitten opiskelijoille suuntautuu erilaisia tukia. Siitä on varmasti sitten erilaisia näkemyksiä, että onko ne riittäviä kaiken kaikkiaan, esimerkiksi asumiseen liittyvää, ruokailuun ja kaikki tämä. Ja sitten se, mikä on valtavasti lisääntynyt ja siihen saatiin lisärahoitusta myös tuolla budjettiriihessä, on tietysti opintolainahyvitykset. Ja se on aika merkittävä hyvitys tästä tavoiteajassa valmistumisesta ja tarjoaa myös opiskelijoille semmoisen aika vahvan, en nyt sano painostuksen, vaan semmoisen vaikuttamisen paikan sinne korkeakoulujen johdon suuntaan. Eli että kiinnitetään huomiota siihen, että meillä on lainsäädännössä ollut tosi pitkään se velvollisuus järjestää opetus ja ohjaus niin, että pystyy valmistumaan ja sitten opiskelijoille se insentiivi tästä opintolainahyvityksestä. Ja sitten ihan erityisesti tietysti korkeakouluopiskelijoille se kuitenkin maksuttoman tutkinnon suorittaminen, kun se takaa käytännössä hyvin paljon eheämmän työuran ja sitten se palkkahyöty esimerkiksi toisen asteen koulutukseen nähden, niin se on Suomessa vielä varsin huomattava. Et sitten kun katsotaan sitä kuvaa vähän noin isommassa kuvassa, niin kyllä edelleen se koulutus on ehdottomasti kannattava investointi Suomessa. Hannele, ole hyvä. Hannele Niemi, Lapin yliopiston hallituksen puheenjohtaja, ihan viime metrejä tässä vaiheessa. Minun kysymykseni liittyy tähän koulutuksen päällekkäisyyteen. Eli opiskelija suorittaa tutkintoa, mutta huomaa, että ei se olekaan nyt juuri se ala, mitä haluaa toiseen alaan omassa yliopistossa tai toisessa yliopistossa hakeutuu sinne. Sama tapahtuu sitten koulutuksen loppuvaiheessa, tutkinnon jälkeen. Osalla se tapahtuu myöskin tohtorin tutkinnon aikana, hakeutuu toiseen alempaan tutkintoon saadakseen tiettyjä sivuaineita. Eli tämä on kyllä ihan niin kuin se todellisuus. Tosin varmaan aika paljon parempi kuin parikymmentä vuotta sitten, jolloin oli 40% uusista paikoista täyttyi aikaisemmin jo tutkinnon suorittaneella tai koulutuksessa olevalle. No sama, tämä on myöskin maisteriohjelmissa. Kansainvälisissä maisteriohjelmissa suomalaisia opiskelijoita on suorittamassa maistereina tätä tutkintoa. Eli mitä tässä voidaan tehdä? Minä olen nyt seurannut tätä varmaan nyt 40 vuotta. Eikä tässä nyt ihan hirveän paljon ole tapahtunut. On kyllä ensi kertaa olevien oikeuksia on laajennettu. Se on kyllä totta. Mutta edelleenkin tämä on iso kysymys. Onko meidän omat järjestelmät niin jäykkiä, että se ei salli sellaista joustavuutta sen opiskelun aikana? Tai miten sitten vastataan siihen työmarkkinoiden muutokseen, jonka vuoksi moni hakeutuu sitten uudelleen sitä maisterin tutkintoa tekemään? Että tässä ollaan nyt tämmöisessä ison kysymyksen edessä ja jos löytyisi ratkaisuja, niin varmaan oltaisiin jo ehkä käytettykin niitä, mutta mitä on nyt suunnitelmissa? Kiitos. No, niitä ratkaisujahan löytyisi, mutta niitä ei olla valmiita ottamaan käyttöön, sanon näin. Mutta rahoitusmallin kehittäminen sillä tavalla, että suositaan näitä ensikertaisia tai että siitä palkitaan määrästä. Ja sitten myös kyllä siellä ajatuksena hyvin vahvasti ryhmässä on se, että siitä toisesta samantasoisesta tutkinnosta, niin sen kerroin olisi pienempi kuin se on tässä nykyisessä rahoitusmallissa. Ja sitten se, millä te korkeakouluissa olette saaneet sitä kuitenkin isoa muutosta aikaiseksi, niin on ne laajemmat ohjelmat, koulutusohjelmat, niiden sisällöt, että ne antaa laveammin osaamista eri aloille, esimerkiksi laajemmat kandiohjelmat ja maisteriohjelmat kaiken kaikkiaan, ja ammattikorkeakouluissa myös sitten laajemmat ikään kuin koulutusohjelmat. Ja sitten erityisesti opiskelijavalinnan uudistaminen, joka niin kuin tiedetään, niin on syvästi siellä autonomian piirissä. Ja mehän on saatu tämä kauhea tulppa aikaiseksi juuri sillä valintajärjestelmässä.
Että sehän oli vielä aivan taannoin semmoinen, että pystyi hakemaan vain yhtä paikkaa vuodessa. Jos ei natsannut, niin sitten toivotettiin tervetulleeksi hakemaan seuraavana vuonna uudestaan. Ja näin tämä suma on päässyt syntymään, että 60 000 paikkaa ei riitä mitenkään tälle väelle. Ja nyt sitten, niin kyllä siellä varmasti korkeakoulutasolla pystytään vielä tekemään paljon. Kyllä näissä eri keskusteluissa on havaittu se, että jos ensikertaisia katsotaan, kuinka iso osa on, niin lähestulkoon kaikilla aloilla, muutamat pois lukien, niin on varaa kasvattaa sitä vielä huomattavan paljon. Ja tiedetään sitten, että lainsäädäntö tulee jossain vaiheessa eteen, että kuinka paljon voidaan ikään kuin suosia eri keinoin ensikertalaisia, niin siinä tulee tietysti kysymykset siitä, että ei voida kovin mitättömäksi tehdä ikään kuin sitten sitä mahdollisuutta päästä suorittamaan samantasoista tutkintoa uudestaan. Mutta tässä on ehkä myös se, että kuinka useilla on tarve suorittaa toinen samantasoinen tutkinto. Ja siellä on tietysti niillä aloilla, jossa on kelpoisuusvaatimukset, niin osa kelpoisuusvaatimuksista on kirjoitettu sillä tavalla, että ne edellyttää tutkinnon suorittamisoikeutta, kun se kelpoisuuden tuottava osaaminen on sidottu nimenomaan tutkintoon, eikä ikään kuin moduuliksi tutkinnon suorittamisen päälle. Ja tämähän on taas, kun on ihmisen kirjoittamaa lainsäädäntöä, niin luulisi sen olevan muutettavissa. Eli kaikkea tätä meidän pitää katsoa. Mutta sitten tietysti se iso kysymys, joka salissa olevien päiden yllä leijuu pilvenä, niin on se, että onko se semmoinen julkinen hyödyke, joka on yksilön käytettävissä mittaamattomasti. Ja tämähän on iso yhteiskunnallinen kysymys, ja kyllä se siis päivä lähestyy, että siitä on keskusteltava, ja keskusteltava vaikkapa sitä kautta, että miten koulutuksellinen tasa-arvo toteutuu tai jää toteutumatta, niin kuin meillä tällä hetkellä jää. Koulutus periytyy Suomessa hyvin vahvasti. Ne, joiden vanhemmat on päässeet nauttimaan korkeakoulutuksesta, heidän lapsensa erittäin paljon suuremmalla todennäköisyydellä pääsevät nauttimaan, ja varsinkin niillä korkean akateemisen statuksen aloilla. Ja kun pyrkii toista kertaa samaa tutkintoa samantasoista suorittamaan, niin aika paljon todennäköisemmin pääsee kuin se ensikertainen. Niin mun mielestä nyt ihan aidosti ja mihinkäs suuntaan ei tarvitse kenenkään kiihkoilla, vaan katsottaisiin sitä niin kuin kuuluisi kutyymiin tällä sektorilla, jos millä, tutkitun tiedon varassa, mitä se voisi tarkoittaa. Ja tämä on varmaan semmoisia, että jossain vaiheessa se tulee eteen. Mä luulen, että noin sosiaalisen oikeudenmukaisuuden näkökulmasta niin ihmiset ei hirveän kauan hyväksy sitä, että tätä on tarjolla harvoille, mutta paljon. Ja samaan aikaan sitten, kun me joudutaan sitä muuta julkista taloutta tasapainottamaan tulevinakin vuosina aika rajusti. Ja tämän sanon tietäen, mitä se aiheuttaa. Mahtavaa. Ja nyt ensimmäinen tiedelaitosten puheenvuoro. Eli Leena Nissilä Kotuksesta, ole hyvä. Ja tämän on nyt viimeinen myönnetty puheenvuoro tässä sessiossa. Kiitos. Mä palaisin tähän monimuotoisuuteen, joka on tässä tullut hienosti esille, ja virkani puolesta kielelliseen monimuotoisuuteen. Tässä on mainittukin paljon vieraskielisten opiskelijoiden haasteet ja se kielellinen kotoutuminen nimenomaan sitten kansalliskielillä. Sellaisen taidon saavuttaminen, että se työllistyminen myös suomalaisille markkinoille olisi mahdollista. Ja sitten tänä vuonna valmistui myöskin selvityshenkilön raportti, joka kertoi myöskin siitä, että kaikki äidinkielisetkään eivät saa välttämättä, vaikka haluaisivat, niin kotimaisilla kielillä, esimerkiksi maisterivaiheen opintoja. Niin olisin kysynyt tätä rahoitusmalliakin ajatellen, että voisiko tässä jotenkin huomioida sitä, siis kansalliskielillä annettavan opetuksen niin kuin määrää, ja jos ei ihan suoraan sitä, niin esimerkiksi sellaisia monia rinnakkaiskielisen niin kuin koulutuksen malleja, mitä on menestyksekkäästi kehitetty ja tälläkin hetkellä esimerkiksi Kielipuustissa kovasti kehitetään, että voitaisiin korkeakoulutukseen saada
että todellakin sitten taattaisiin tätä osaamista. Me tiedetään, että korkeakoulutus ja tiede on sen tieteen alan, niin kuin koko sen, että sieltä valuu se käsitteistö siihen työelämään ja arkikieleen, niin on tosi tärkeää. Kiitos. Hyvä. Kiitos tärkeästä kysymyksestä. Ja mehän nyt sitä rinnakkaiskielisyyttä, monikielisyyttä edistetään. On olemassa näitä pilotteja, joissa puhutaan toiminnallisesti kaksikielisistä tutkinnoista. Eli vähän samalla tavalla kuin tehdään muuallakin maailmassa, että ensin siinä voi olla tyypillisesti englannin kielellä enemmän opetusta, isompi osa, ja sitten tutkinto-ohjelmassa, kun mennään eteenpäin, niin se suomen tai ruotsinkielinen osuus kasvaa. Ja tämä on varmasti semmoinen tapa, johon meidän pitäisi mennä. Ja sitten tietysti monen mielestä haasteeksi tulee tämä suomen kieli, jota ei laajasti Suomen ulkopuolella puhuta, mutta kyllähän se nyt opittavissa on. Ja tietysti, että siinä on sitten pitkä aika sitä oppia, mutta että meidän varmaan pitää tätä kielitietoisuutta kasvattaa. Tämä on herkkä aihe ja rahoitusmalliin ei ole tulossa elementtejä siihen, että me erikseen palkittaisiin siitä, mikä sitten laista lähtee, että tarjotaan sitä opetusta kansalliskielillä. Ja samalla tunnistaen se, että ei me saada tänne lainkaan opiskelijoita, tutkijoita, innovaattoreita, jos me edellytetään kovin vankkaa suomen tai ruotsin kielen taitoa heti kättelyssä. Näinhän se on. Kiitos Anita, aina ilo. Kiitos. Kiitos kovasti. Kiitos.